Kära vänner i hela Norden. Suomen puheenjohtajuus Pohjoismaiden ministerineuvostossa osuu haastavaan ajankohtaan. Elämme keskellä koronapandemiaa. Pandemia on yksi esimerkki siitä, että emme pysty ratkaisemaan globaaleja haasteita yksin. Toimimalla yhdessä olemme vahvempia. Meille Pohjoismaille tämä on suorastaan elinehto. Työtämme ohjaa Pohjoismaiden pääministerien vahvistama visio. Pohjolan tulee olla maailman kestävin ja integroitunein alue. Pohjoismaat ovat ilmastonmuutoksen torjunnassa suunnannäyttäjiä. Pohjoismainen hyvinvointimallimme tukee sosiaalisesti oikeudenmukaista muutosta kohti hiilineutraaliutta. Haluamme rakentaa hyvinvointivaltioistamme entistäkin vihreämpiä, kilpailukykyisempiä ja sosiaalisesti kestävämpiä yhteiskuntia. Nämä ovat Suomen puheenjohtajuuden tärkeitä teemoja. Pohjoismaat ovat läheisiä toisilleen kulttuurisesti ja kansalaistemme arkinen kanssakäyminen on vilkasta. Olemme myös taloudellisesti riippuvaisia toisistamme. On järkevää etsiä yhdessä keinoja varautua tulevaisuuden kriiseihin. Siksi Suomi haluaa tiivistää yhteistyötä myös huoltovarmuuden alalla. Suomen puheenjohtajakaudelle osuu myös Pohjoismaiden ministerineuvoston 50-vuotisjuhlavuosi. Tätä on syytä juhlia perhepiirissä. Pohjoismaat yhdessä. Tillsammans i Norden.